Hyvää huomenta Filippiineiltä kaikille. On uusi juttu täällä pihalla. Näytän tossa. Ja tuo Aisan siskon poika niin putsaa tää pihaa. Tää oli pikkusta muoviroskaa niinkö vähän joka paikassa aikaisemmin, niin tuli vuokraemäältä vähän varoituksia, että siivoppa sitä, niin pitää sitä siivota. Niin tuo veljen poika menee tonne kouluun maanantaina, niin se on täällä vähän niin kuin apurina töissä, että saa ostettua tuon kouluuniformun. Niin annetaan sille pari tuhatta pesoa siihen sitten vastineesti tästä avusta, mitä se on antanut täällä. Mutta täällä mitään yttiä siellä matkan varrella. Odotas mitä se kautta sitä mennään. Niin, täällä nurkassa on se yllätys. Mikä laitoi semmoseen, noille koiria varten tämmöseen haukkumaistolaitteen. Ultraäänellä toimii. Katsotaan, onko se vielä toimimassa. Tämä näin. Hemmetti. Eikö se muka päällä edes? Pitäisikö sinne virtaa olla, kun vasta lataa se? Jaa. Se pitää se ladata. Mun mielestä se kyllä auttoi noita koiria vastaan, että ne alko niinkö pulvomaan tuon jälkeen, että ei ollut niin paljon enää haukuntaa. No, ladataan tämä, laitetaan uudestaan. Kuitenkin vaikka mä luulisin, että ne on vaan lopettanut haukkumisen, niin oma mielenrauha on vähän parempi nyt. Kello on noin 10 aamulla täällä, niin lähtenyt kaupunkiin ja ainakin huollon moottoripyörästä, käy ehkä katsomassa sitä Fredia, että mitä se jaksaa. Jos et tarvii läppärin kanssa apua, niin mä menen sinne sitten. Ja tää tuon pitäisi laittaa verkot, että nuo kanat ei päästä kakkimaan. Tää kanan kakkaa joka paisa pökäleitä, niin niin me kuitenkin päätettiin jäästä tähän kämppään, koska tosi hankala löytää mitään hyvää kämppää tällä hinnalla Filippiinoilta tältä alueelta. Niin oikeastaan pakko jättää. Meillä on kaksi taloa vuokralla ja lastenhoitaja, niin tarvii paljon tilaa. Tähän täytyy tyytyä nyt ja näillä mennään. Lataa. Aisa teki kahvit tuossa. Oh. Are you having breakfast? Nice. Thanks, babe. This wasn't working anymore. It's not on. Maybe the battery, but it says 1 month after one charging. Lol. Oh. That's your favorite toy now. That's cute. Tea, like tire. Where is ball? Ball. Oh, ball. There, ball, yeah. Go! Go! Pikkuinen kolibri tuolla puussa. Näkyy. Musta se näyttää kolibrilta.
hummingbird bait there in this tree. No niin. Perhosia. Sinne se laskeutuu. Kaunis perhonen. Levitäpä siivet nyt, hei. Levitäpä ne siivet. Ei kunniakukkola alkoi levitä, että jos et levitä, hei. Levitäpä ne siivet, ei kunniakukkola alas, et levitä. The butterfly doesn't want to spread the wings. No, se ei nyt halua sitten. Hei, pistät kalamaan sit tree? Yeah. Yeah, it is. Not that one. Yeah, but there's calamansi there. Yeah, that is calamansi. But there's two trees entangled together. Yeah. Okay. You get your calamansi there? Yeah. Hey, Ariana. You remember when you got sick, I... Ariana, baby. Ariana, baby. Hello. Hi, Derby. Derby, is he? Iska? Mitakolo? Nico, you're drinking water? Oh, Nico. You wash... his hands and after he drinks that. Yeah, a drink. That's good for resistance of bacteria. Yes. Kuten näkyy, nyt on viiluennos soittanut hetkeen. Tulin tänään kokeilla kuitenkin. Hups. Oho. No putsa niin, nyt on puhistettu. Eli mitä se sieltä löytyykään. Tadaa, sähköviulu. En oo soittanut kyllä yli vuoteen yhtään. Mutta toi jouhi on kyllä vähän karussa kunnossa. Että mitä sitä tälle tekisi. Oho. Avasin tosiaan tuon viulu ekkaa kertaa melkein varmaan kahteen vuoteen. Niin eka homma, laitan tämän tuen tänne. Arkeatuu ja sitten aika epävireästi tämän pitää viritellä. Mä katsotaan ihan YouTubesta voi viritä, katso se ääneen sen korvalla. Mutta tämä jouhi on kyllä niin pahassa kunnossa, että ihan pikkusen jäljellä. Mä laitoin tota sitä, mikä se kiven nimi on. Tämmöisessä pikkuboksissa niin on pari palaa näitä jäljellä. Eikä tämmöstä pihkaa niinku, meripihkaa tai sitä hierotaan niinku tuohon jouheen. Et saa kitkaa siihen. Ja tälleen niinku... Tälle laitetaan ja... Kyllä täällä varmaan ääntä saa aikaa, mutta... Pitää tilata Lasaresta uusi tämmönen jouhe. Ei näy paljon omaksi. Tämmönen halapa. Tälleen jämäkästi tähän ja sitten jotain ääntä saa aikaa. Sitten vähän tämmöisiä pitempiä tasoittaa, vähän niin kuin voittelee sukseen ehkä. Tosiaan ekkaa kertaa yritän soittaa tätä viulua nyt melkein kahteen vuoteen ainakin, niin jotain ääntä.
Viritetäänpä vähän. Chii. Pikkusen yläveressä. Vielä uusi kiiros tietenkin. Et ole vielä lähelläkään vieressä. Katsotaan vaan miltä se nyt kuulostaa. No niin, ja sitten vielä. Aika hyvä. No joo, tää on tämmönen halpa viulu, niin ei tällä niinku ihmeitä tehdä, että jouhikin on vähän paskana, niin katsotaanpa mitä tästä tulee. Itse eikö se niinku korva kuulu, tai mä oon ikinä nuottia lukenut viulun kanssa, että kitaran kanssa vaan. Tätä korva kuululta soittaminen on niinku harrastusta. Eka, mä soitin sen ekan biisin, minkä opettelin korva kuululta, kun se on aina muistissa, niin jos se nyt jotenkin onnistuu sen vuosien tauon jälkeen. Voisi antaa jouhen tämmöseen hyvään kuntoon tällä, tai niin hyvään kuntoon kuin se nyt voi saada edestä. Kiristetään vähän tuo, ei tässä aina kirjemmäksi. Ja pitää sillä on mentävästi. Tosi jähmeet sormet. Ei mitään rutiinia tähän hommaan kyllä. Täytyy saada tuo tuuriaste koko hiljaa, että mä voin soittaa sen biisin. No niin, ja nyt levätään vähän tuo. Leputan tuo kättä vähän tuossa. Voi. Vittikö tämmöstä julkaista ikinä? No. Vähän on löysä tuo jousi kyllä, mutta... Jos tää koettais pikkaattuna säästää tän korvia pikkuhiljaa. Mutta mikäs biisi on kyseessä? Suuri arvotus. Thank you.
varmaan kaikki tuon tunnistaa. Jousen kanssa tosi hankala. Kyllä tämä Jousi on tämmönen. Ja muutenkin tuo Jousen käyttö vähän vuosien jälkeen niin vähän hankala. Niin koitetaanpa nyt kuitenkin. Ei vittu. Ihan virreä se, joo. Ai. Siinä on mun soittotarot. Hei! Mun... Anna isälle. Niko toi mun sukelluslampu. Hei Niko! Tää on... Very expensive. Noni, sellaista. Dodi, ekaks mennään passi hakemaan. Se on ollut jo 2 kuukautta tuolla postitoimistossa, niin aikahan se on hakea pois. Toivottavasti se on vielä siellä.